Jossain vaiheessa meille lähestulkoon jokaiselle tulee ajankohtaiseksi ajatella asunnon hankkimista. Se on totta. Moni mielestä suomalaista arvostaa omassa asunnossa asumista ja asunnon rahoittaminen ja siihen rahoituksen perehtyminen on hyvä tehdä vastuullisesti, niin me teemme myös pankissa. Miten asiakkaan kannattaa valmistautua asuntolainan hankkimiseen? Paras tapa valmistautua asuntolainan hankkimiseen on tehdä hakemus verkkopankissa. Tämä mahdollistaa asiakkaalle niihin asioihin perehtymisen ennakolta, mitä me pankissa tulemme neuvottelussa käymään sitten yhdessä läpi. Vaatiiko lainahakemuksen tekeminen verkossa pankin asiakkuutta? Ei vaadi. Asiakkaat, joilla on meillä verkkopalvelutunnukset käytössä, voivat tehdä sen tunnistettuna ja henkilöt, joilla sitä ei ole, niin voivat tehdä sen ilman tunnistautumista. Asia lähtee samalla tavalla liikkeelle hyvin eteenpäin. Mihin pankissa kiinnitetään sitten aluksi erityisesti huomiota? Asiakkaan maksukyky, tulojen jatkuvuus ja riittävyys on keskeisin asia, kun asiakkaan laina-asia käsitellään. Mitä ne jatkuvuus ja riittävyys sitten tarkoittaa? Jatkuvuudelle tarkoitetaan kohtuullista ennustettavuutta siitä, että miten asiakkaan tulot jatkossakin kertyvät, ja riittävyydellä sitä, että minkä määräisinä ne kertyvät, ja riittävyydellä myös sitä, että mitä lainanhoitovaraan jää asiakkaan kuukausittaisista rahoista. Mikä merkitys asiakkaan asiointihistorialla on sitten siinä tilanteessa? Asuntohanke on iso hanke asiakkaalle ja siihen on hyvä ponnistaa tukevalta pohjalta. On luonnollisesti selvää, että asiakkaan maksukäyttäytymisen historian täytyy olla puhdas niin pankissa kuin sitten asiakastiedon rekisterissä myöskin. Oman asiakkaan kohdallahan lähtee lainahankkeet hyvin nopeasti liikkeelle, kun meillä on hänestä historiatietoa, mutta myöskin erittäin mieluusti otamme uusia asiakkaita. Aikaisemmin puhuttiin tuossa jo maksuvarasta. Kerrotko vähän tarkemmin, mitä se tarkoittaa? Maksuvaralla tarkoitetaan rahamäärää, joka asiakkaalla on elantomenojen jälkeen käytettävissä lainanhoitoon kuukausittain. Jokaisen perheen tapa elää, pitää arkea on erilainen ja myöskin elantomenot ovat hieman erilaisia. Heillä voi olla erilaisia harrastuksia, heillä voi vanhastaan olla jo joitakin lainoja. Nämä otetaan huomioon tässä laskelmaa tehdessä. Me käytämme tiettyä keskimääräistä meidän omasta asiakaskunnasta laskettua kulutusnormia, jolla me haarukoimme tätä asiakkaan maksuvaraa. Maksuvaran laskelmassa huomioimme myöskin korkojen mahdollisen nousuvaran ja käytämme omassa laskennassamme 6% vuosikorkoa. Tästä jonkun verran keskustelemme asiakkaiden kanssa, mutta pidämme sen erittäin merkityksellisenä asiana. Mitä jos tilanne pääsee sitten kaikesta ennakkovalmistelusta huolimatta kiristymään? Mikäli asiakkaalle tulee taloudellinen haaste selvitä omista menoistaan lainahoidosta, hänen on syytä välittömästi olla yhteydessä pankkiin. On hyvin tavanomaista, että sovimme maksuvapaasta kuukaudesta, ehkä useammastakin. Ja viimeaikaiset taloudelliset haasteet on monta kertaa johtaneet siihen, että näin on menetelty. Onko näissä maksuvapaiden kuukausien käytössä sitten joku hyvän maun raja? No ei varsinaisesti mitään hyvää maun rajaa, että niitä on hyvinkin tyypillistä, että niitä käytetään ja muutaman kuukauden lyhennysvapaat aina tuonne vuoteen saakka on hyvinkin tavanomaisia. Kätevimmin tämmöinen hanke muutostarve lähtee liikkeelle myöskin siellä verkkopankissa. Asiakkaat usein miettivät asuntojen arvon muutosta. Näkyykö tämä asuntorahoitusneuvotteluissa? Oikeastaan kahdella tavalla. Toinen asia on se, että asiakkaat seuraavat uutisia ja siellä käyty keskustelu asuntojen kauppahinnoista vaikuttaa heidän innokkuuteen lähteä liikkeelle omassa asuntohankkeessaan. Toinen asia on se, että asunto, vaikka se kodiksi ostetaankin, on myöskin sijoitus perheelle ja eräällä tavalla lainan maksaminen on jälkikäteen säästämistä. Että tässä mielessä kyllä myös asunnon hankkija on kiinnostunut sijoituksensa arvon kehittymisestä. Mitä tämä paljon puhuttu lainakatto merkitsee asiakkaan turvallisuuden kannalta? Lainakatto on kansanomainen nimi enimmäislainamäärälle asuntokauppatilanteessa. Ja lähtökohtaisesti siinä on viranomainen kantanut huolta asuntolainanottajan taloudellista turvallisuudesta, pyrkinyt suojelemaan häntä ylisuurelta asuntolainalta. Ja luonnollisesti me OP-pohjelaryhmässä noudatamme viranomaisten suosituksia ja tällä hetkellä hyvin pitkälti lainaneuvotteluja käydään tämän äsken puhutun lainakaton hengessä. Käytännössä tällä hetkellä 90% on se tyypillisin enimmäislainamäärä. Muutamissa poikkeustapauksissa kuitenkin se vieläkin ylitetään. Rahoitukselle tarvitaan vakuus.
mikä merkitys vakuudella on rahoituksen myöntämisessä? Rahoituksen myöntämisessä vakuudella on oikeastaan kahden tyyppistä merkitystä. Jo viranomainenkin vaatii, että talletuspankkien lainanannolle järjestetään vakuus. Toisaalta asiakkaan kannalta vakuuden pääasiallisen vakuuden muodostaa ostettava asunto useimmiten. Ja nyt sitten, kun äsken puhuimme tästä lainakatosta ja oman säästöosuuden tarpeesta, niin itse asiassa vakuuskysymys on monta kertaa vähän helpottumaan päin. Ennakkosäästämisen avulla asiakas voi toisaalta vakuustarvetta hieman pienentää. Me ollaan tässä puhuttu lainan ottamisesta. Miten sitten siinä tilanteessa, kun asiakas elää sitä ennalta suunniteltua arkea ja kaikki ei menekään ihan suunnitelmien mukaisesti? Jo hieman aiemmin puhuttiin tästä asiakkaan lyhennysvapaan mahdollisuudesta. Mikäli käy vähän vakavampaa, että sillä ei pystytä tilannetta korjaamaan, tulee pysyvämpiä muutoksia työsuhteeseen, ääritapauksessa terveyteen tulee muutoksia, jopa kuolemantapauksiin. Niihin on hyvä varautua asuntolainan ottamisen yhteydessä. Myös koron nousu on asia, joka kannattaa ottaa huomioon. Se otettiin laskelmissa jo huomioon, niin se on hyvä ottaa huomioon tässä yhteydessä, kun taloutta laajasti katsotaan muutenkin. Miten siihen voi varautua, että tapahtuukin jotain vakavampaa? Asuntolainan ottamisen yhteydessä on hyvä pohtia myöskin perheen henkilövakuutusturvaa ja lainaan liittyvää suojausmahdollisuutta. Tyypillinen tilanne on se, että tämmöinen lainaturvavakuutus tai perheen henkilövakuutukset laitetaan siinä kohtaa asianmukaiselle ja riittävälle tasolle. Koron nousu on otettu huomioon jo maksuvaralaskelmassa, kun lainaa lähdettiin suunnittelemaan, mutta siihen on hyvä varautua myöskin sitten ikään kuin laina-ajan varalle. Varautumiskeinoina voidaan käyttää korkokattosopimusta, kiinteää korkojaksoa lainassa tai säästämistä lainanmaksun ohella. Kaikilla näillä keinoilla asiakas pystyy hallitsemaan omaa kuluaan ja kuukausittaista elantoaan. Korkokatolla ja kiinteällä korolla hallitaan kuluja ja ennakkosäästämisellä voidaan varautua mahdollisesti nouseviin korkokustannuksiin. Minkälaista palautetta asiakkaat ovat antaneet sitten näistä turvallisista asuntorahoitusneuvotteluista? Asuntohankinta on perheelle iso asia ja turvallisuutta ja vastuullisuutta sen järjestämisen yhteydessä arvostetaan. Toinen asia on se, että sekä pankki että vakuutuspalvelut saman katon alta on tuonut asiakkaalle vaivattomuutta ja rohkeankin sanoa, että se on paras tapa olla pankkimme asiakas, hoitaa sekä vakuutus- että pankkiasiat kanssamme samalla käynnillä. Jokainen koti tarvitsee vakuutuksen. Miksi tämä on tärkeää? Meille osuuspankissa on tärkeää huolehtia asiakkaasta, sillä pienikin vahinko aiheuttaa paljon mielipahaa ja taloudellista menetystä. Mitkä ovat sellaisia tyypillisiä riskejä, mitä kodille voi tapahtua? Isoja riskejä on tulipalot, jossa koko asunto voi tuhoutua, koko omaisuus voi mennä kerralla. Mutta lisääntyvässä määrin on myös asuntomurrot, ilkivallat ja ihan sitten teknisten laitteiden rikkoutumiset ja särkymiset. Lisäksi asunnot ovat aika ikääntyviä ja ikääntyneitä, niin tänä päivänä iso riski on myös putkistoissa. Putkistot alkaa tulla siihen ikänsä päähän, eli putkivuodot on myös valtaosa niitä vahinkoja, mitä tänä päivänä korvataan. Entä muu omaisuus? Vakuutetaanko sitä? Kyllä, tänä päivänä on myös lisääntynyt ihmisten omaisuus, eli ei omisteta pelkästään sitä yhtä omaa kotia, vaan omistetaan sen lisäksi paljon siellä kotona arvokkaita esineitä, soittimia, joiden kanssa vielä reissataan paljon. Ihmiset harrastaa yhä enenemissä määrin vaikka valokuvausta. Kamerat voidaan erikseen vakuuttaa. Löytyy koruja, antiikkia, tauluja, kokoelmia. Nämä kaikki tulisi huomioida ja sitä varten meillä on asiantuntijoita, joiden kanssa keskustella niiden vakuutusturvasta. Miten kallis esineen tulee olla, että se kannattaa jo vakuuttaa? Se riippuu hyvin paljon esineestä, mutta sanotaan, että 1 000 eurosta ylöspäin on keskiverto, mutta ei tähän ole olemassa mitään euromääräistä rajaa, vaan jokainen, joka kokee, niin tulla sitten keskustelemaan, että kuuluuko se jo ihan normaali vakuutuksen piiriin vai tarvitaanko tälle jotain erityistä lisäturvaa. Lisäksi ihmisillä on paljon kesäpaikkoja, vapaa-ajan asuntoja, jotka ovat paljon tyhjillään osan vuodesta, jotkut jopa koko talven, niin näiden vakuuttaminen ja vakuutusturva olisi hyvä tarkistaa ajan tasalle, koska ilkivalta on valitettavasti lisääntynyt, mökkimurrot ja asuntomurrot ovat kasvattaneet, niin tämä on myös hyvin tärkeää. Mökkejen lisäksi ihmiset omistavat metsää ja veneitä.
Kyllä, ja itse asiassa huolestuttavan paljon on ihmisillä metsiä, joilla ei ole minkäänlaista vakuutusta. Ja ennenaikainen tulipalo ja palovaara, mitä pelättiin metsälle, on toki yhä edelleen olemassa, mutta ilmasto on aiheuttanut sen, että jo viime vuosien myrskyt ovat olleet niitä, joissa ihmiset on menettänyt valtavan osan metsäomaisuudesta ja niille ei ole aina ollut minkäänlaista vakuutusturvaa. Lisäksi tietysti tosissaan, kun omaisuuden muutokset on tapahtunut, että on se mökki ja jopa on sitten vielä kallis venekin, niin tämä venekin on hyvä turvata mahdollisten samojen oikeastaan vahinkojen varalle kuin siellä kotonakin, eli tulipalot, ilkivallanteot ja varkaudet, mitkä voi kohdata tämmöistä omaisuutta. Sittenhän ihmisillä on paljon lemmikkieläimiä. Voidaanko niitä vakuuttaa? Kyllä voidaan. Eli yhtä lailla kun lapsi voi sairastua, niin voi sairastua se koira tai kissakin ja niille sattuu tapaturmia. Eli tätä varten myöskin löytyy vakuutusta, että voi eläintänsä käyttää eläinlääkärille ja niistä kuluja korvataan, kuten myös sitten harraste-eläimille, eli hevosille, mitä tänä päivänä myöskin löytyy jo ihan monesta taloudesta. Eli näitäkin varten meiltä löytyy vakuutusta, jolla voi turvata lemmikkieläimensä tai sitten hevosen. Ihmisillähän on taipumus ajatella, että se vahinko ei tapahdu minulle. No juuripa näin, että suurimmaksi osaksi ihmiset aina ajattelee, että nämä vakuutukset on hyvin turhia ja että minulla ei ole koskaan talo palannut tai en ole koskaan sairastunut tai ei ole koskaan tapahtunut mitään semmoista taloudellista katastrofia, mutta senpä takia nämä onkin vahingon varalle, että entäpä jos näin käykin, niin on jossain se turva, millä sitten saa mahdollisesti rakennettua uutta kotia tai korjattua sitä omaisuutta, mikä on menetetty.